Mä haluan ihan ensin lyhyesti rukoilla, että Jumala johtaa kaiken, mitä tässä tapahtuu. Mutta mulla tuli sellainen ajatus, että et ollaan yhdessä Jumalan edessä ja ylistetään häntä. Mä oon kokenut nyt Jumalan kehottanut ainakin kun mua ylistämään. Ja silloin kun on semmoinen, on tosi niin kuin masentunut tai vähän semmoinen hälläväliasenne tai mitä meillä voi ollakin tai paljon vaikka hyökkäyksiä meneillään tai jotakin, niin sit me aletaan helposti just murehtia niitä meidän asioita, me aletaan niin kuin tuijottaa niitä ja me ruvetaan niin kuin katsomaan, että ajattelemaan, että Jumalakaan ei voi tehdä niillä mitään, mutta minkä takia me ei vaan annettaisi niitä meidän asioita suoraan Jumalalle, päästettäisi irti niistä se meidän oma ote, miten me yritetään ratkaista niitä meidän mahdottomia asioita ja tilanteita, ja mennään Jumalan eteen, hän on pelastanut meidät ennenkin, hän on edelleen se sama Jumala, joka teki ihmeen Israelillekin, ja mulla tuli mieleen, että tämä itse asiassa jopa tämä Raamatun kohta tästä Joosafatin tarina, mä voin senkin tässä kohta lukea, mutta ihan ensin, tai osaan siitä, mutta rukoillaan lyhyesti. Pyhä Henki, johdata sää. Pyhä Henki, johdata sää. Anna tähän Jeesuksen veren suoja tälle videolle. Anna Jeesuksen veren suoja mulle ja kaikille niille, jotka tämän katsoo. Isä, piilota meidät viholliselta. Vie meidät semmoiseen niin kuin lepopaikkaan, Isä, sun kasvojen eteen. Isä, ilmesty meille, puhu meille, vastaa meille. Johdata, Pyhä Henki, kaikki mitä mä sanon, mitä mä teen, tosi tarkkaan. Jeesus Kristus, Capoeira de Santo, fer. Jumala, restauroi sää meidät, aseta sää meitä ennalleen tässä. Tee meitä ehjäksi, Isä. Anna meidän löytää taas se oikea perspektiivi sun läsnäolos. Anna tähän tulla, Isi, sun läsnäolo. Auta, Isä, tavallaan me unohdettais toisemme. Ihmiset, jotka katsoo tämän, unohtais mut. Mä unohtaisin, Isä, ne, jotka katsoo tätä videoa. Me vaan oltais ikään kuin me liitettäis kätemme yhteen, otettais toisiamme kädestä kiinni ympäri maailmaa tai siellä, missä nyt jokainen tätä katsoo. Ja me vaan, Isä, tultais sun etees yhdessä, niin kuin perheenä, niin kuin sun lapset, Isä. Isi, auta meitä. Isi, me ei pystytä tähän ilman sua. Me ei pystytä näihin tilanteihin. Meistä ei oo tähän ilman sua ja sun henkeä. Jumala, auta. Herra, laske tähän semmonen Herran pelon henki. Meidän kaikkien ylle, mun ylle myös. Herra, nöyryyden alamaisuuden henki. Avaa meidän korvat kuulemaan, mitä sä haluat puhua. Avaa meidän silmät näkemään, Isä, sut. Avaa meidän kaikki semmoiset tunnekanavat myöskin. Anna Jumala tuossa avaamaan, että me voitaisiin tuntea sun läsnäolo ja sut. Ja sun rakkaus ja sun lempeys, Isä. Keredi santo. Jumala, ota pois. Jeesus, mä sanoudun irti kaikesta ihmispelosta. Ja Herra, sellaista, että mä ajattelin, mitä ihmiset ajattelee tai miettii tai näin, Herra, että mä voisin, Isä, olla täysin vapaa tässä nyt, Herra, oma itseni. Kiitos, Isä, että Jumala, sä oot hyväksynyt mut omana itsenäni, Isä, mun ei tarvi olla kukaan muu, mä saan olla mä, ja se riittää. Kiitos, Jumala, että sä teet ihmeet, sä vaikutat, sä toimit. Kor, atirhabasiantos. Kaverella hata selele habusha toredi santo. Kreet. Kiitos isä. Kor. Halabola loha. Korda sendo. Ehkä mä sitten ensin luen tämän Joosafatin tarinan, tai ehkä nyt ihan koko tarinaa, koska tämä on aika pitkä, mutta tää löytyy toinen aikakirja, 20. luku, ja siitä luvusta se löytyy. Ja mä luen täältä nyt ehkä näitä valittuja jakeita, niin tämä Joosafat oli, mun mielestä hän oli kuningas. Ja sitten mä nyt luen tästä alusta.
Sen jälkeen tulivat moabilaiset ja ammonilaiset, ja heidän kanssaan myös muita, paitsi ammonilaisia, sotimaan Joosafatia vastaan. Ja jos voitte ajatella, niin nyt nämä ikään kuin rinnastaa sen teidän tilanteen tähän Joosafatin tilanteeseen, eli nämä viholliset, jotka tuli Joosafatiin vastaan, on niitä meidän vihollisia, mitkä on ikään kuin asettunut nyt meitä vastaan. Ne meidän viholliset, ne voi olla pelko, epävarmuus, ahdistus, masennus, turvattomuus, rahaongelmat, hylkääminen. Ne voi olla myöskin niin kuin, mitähän nyt mä voisin vielä... Kaikki, mikä ikään kuin on niin kuin semmoiset viivästykset ja esteet meidän, että me voidaan toteuttaa sitä meidän kutsumusta tehtävää, sen mitä on sen esteenä. Ja te tiedätte itse, mitä ne on ne teidän viholliset. Tavallaan meidän viholliset ei ole koskaan ne ihmiset, vaan siellä takana olevat henkivallat ja voimat. Ja tavallaan meidän vihollisia voi olla myös ne meidän traumat ja haavat ja sitä kautta tulevat vaikutukset niin kuin meidän elämässä. Joo, okei. Niin tultiin ilmoittamaan tästä Joosafatille. Suuri joukko tulee sinua vastaan meren toiselta puolelta, Aramista, ja katso, he ovat jo Hasason Taamarissa, se on Eengedissä. Silloin Joosafat peljästyi ja kääntyi kysymään Herralta ja kuulutti paaston koko Juudaan. Niin Juuda kokoontui etsimään apua Herralta, eli etsitään nyt apua Herralta tässä. Myös kaikista Juudan kaupungeista tultiin etsimään Herraa. Ja Joosafat astui esiin Juudan ja Jerusalemin seurakunnassa Herran temppelissä uuden esipihan edessä ja sanoi, Herra, meidän isiemme Jumala, sinä olet Jumala taivaassa ja sinä hallitset kaikkia pakanakansain valtakuntia. Sinun kädessäsi on voima ja väkevyys, eikä kukaan kestä sinun edessäsi. Aamen. Isä, mä julistan tämän nyt tällä hetkellä Jeesuksen nimessä. Sinun kädessäsi on voima ja väkevyys, eikä kukaan kestä sinun edessäsi. Sinä meidän Jumalamme karkoitit tämän maan asukkaat kansasi Israelin tieltä ja annoit sen ystäväsi Abrahamin jälkeläisille ikuisiksi ajoiksi. He asettuivat tänne ja rakensivat täällä sinulle, sinun nimellesi pyhäkön sanoen, jos meitä kohtaa joku onnettomuus, miekka, rangaistustuomio, rutto tai nälänhätä, niin me astumme tämän temppelin eteen ja sinun eteesi. Sillä sinun nimesi on tässä temppelissä, ja me huudamme sinua hädässämme, ja sinä kuulet ja autat. Ja katso, siinä ovat nyt ammonilaiset ja moabilaiset ja Seirin vuoristolaiset, joiden alueen kautta sinä et antanut israelilaisten kulkea, kun he tulivat Egyptin maasta, vaan nämä kääntyivät heistä pois, eivätkä tuhonneet heitä. Katso, nyt he kostavat sen meille. He tulevat karkoittamaan meitä maasta, joka on sinun omasi ja jonka sinä olet antanut meidän omaksemme. Eli voi olla, että Jumala on antanut sinulle jotain, mitä sinulle kuuluu, ja sä oot sellaisessa tilanteessa, että joku uhkaa ikään kuin ottaa sen, tai sä oot vaaras ikään kuin menettää sen, tai että joku yrittää varastaa, niin vihollinen siis, sitä, mikä sulle kuuluu. Niin tämä on tosi hyvä tämä sellaisille ihmisille tämä kohta. Eli katso, nyt he kostavat sen meille. He tulevat karkoittamaan meitä maasta, joka on sinun omasi ja jonka sinä olet antanut meidän omaksemme. Meidän Jumalamme, etkö tuomitse heitä? Sillä me emme mahda mitään tätä suurta joukkoa vastaan, joka hyökkää meidän kimppuumme. Emmekä itse tiedä, mitä tehdä, vaan sinun meidän silmämme katsovat. Kaikki Juudan miehet seisoivat siinä Herran edessä, pikkulapsineen, vaimoineen ja poikineen. He meni ihan oikeaan paikkaan hakemaan apua. Mä näen mielessäni vaan mielikuvana tämän, miten ne kaikki seisoo
koko kansa käsi kädessä Jumalan edessä, pienet lapset ja vanhemmat. Ja Herran henki tuli seurakunnan keskellä Jahasieliin, Sakarian poikaan, joka oli Benajan poika, joka Jekielin poika, joka Mattanian poika, leeviläisen, joka oli Aasafin jälkeläisiä. Ja hän sanoi, kuunnelkaa kaikki te Juudan miehet ja Jerusalemin asukkaat ja sinä kuningas Joosafat. Näin sanoo teille Herra, älkää peljätkö, älkääkä arkailko tätä suurta joukkoa, sillä sota ei ole teidän, vaan Jumalan. Menkää huomenna heitä vastaan. Katso, he nousevat silloin Siisin solaa pitkin, ja te kohtaatte heidät laakson päässä, itäänpäin Jeruelin erämaasta. Ajatelkaa, Jumala tiesi näin tarkkaan, osas kuvata näin tarkkaan paikankin, missä he kohtaa, ja Jumala tiesi, missä tämä armeija oli tulossa, missä se olisi tiettynä hetkenä. Mutta silloin ei ole teidän asianne taistella. Astukaa esiin, seisokaa ja katsokaa, kuinka Herra pelastaa teidät, Juuda ja Jerusalem. Älkää peljätkö, älkääkä arkailko. Menkää huomenna heitä vastaan ja Herra on oleva teidän kanssanne. Silloin Joosafat kumartui kasvoillensa maahan ja kaikki Juudan miehet ja Jerusalemin asukkaat lankesivat Herran eteen rukoilemaan Herraa. Ja ne leeviläiset, jotka olivat Kehatin ja Koorahin jälkeläisiä, nousivat ylistämään Herraa Israelin Jumalaa ylen korkealla äänellä. Mutta varhain seuraavana aamuna he menivät tekoaan erämaahan. Ja heidän lähtiessänsä Joosafat astui esiin ja sanoi, kuulkaa minua, te Juudan ja Jerusalemin asukkaat. Uskokaa Herran Jumalaanne, niin te olette hyvässä turvassa. Ja uskokaa hänen profeettojansa, niin te menestytte. Ja neuvoteltuaan kansan kanssa hän asetti veisaajat veisaamaan Herralle ylistysvirsiä pyhässä kaunistuksessa ja kulkemaan aseväen edellä sanoen, kiittäkää Herraa, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Ja juuri kun he aloittivat riemuhuudon ja ylistysvirren, antoi Herra väijyjiä tulla ammonilaisten, moabilaisten ja Seirin vuoristolaisten selkään, jotka olivat hyökänneet Juudan kimppuun ja heidät voitettiin. Tässä sanotaan, että niiden selkään, niin mun ymmärtääkseni ikään kuin heidät yllätettiin sitten takapäin. Sillä ammonilaiset ja moabilaiset asettuivat Seirin vuoristolaisia vastaan tuhoamaan ja hävittämään heitä. Ja kun he olivat lopettaneet Seirin asukkaat, auttoivat he toisiaan toistensa tuhoamisessa. Ai niin, ei kun se olikin näin, että he tuhoski toinen toisensa. Tämä on jännä. Jumalalla on tämä mahdollista. Kun Juudan miehet tulivat paikalle, josta voi tähystää erämaahan, ja kääntyivät joukkoon päin, mä laitan tuon musiikin uudelleen pieni hetki. Juudan miehet tulivat paikalle, josta voi tähystää erämaahan, ja kääntyivät joukkoon päin, niin katso, ruumiita makasi maassa, ei kukaan ollut pelastunut. Niin Joosafat väkineen tuli ryöstämään heiltä saalista, ja he löysivät heidän seastaan paljon sekä tavaraa että ruumiita ja kalliita kaluja, ja he ottivat itsellensä enemmän kuin saivat kannetuksi. He ryöstivät saalista 3 päivää, sillä sitä oli paljon. 4. päivänä he kokoontuivat Perakalaaksoon, sillä siellä he kiittivät Herraa. Siitä on sen paikan nimenä Perakalaakso vielä tänäkin päivänä. Se nimi merkitsee kiitoslaakso. Sen jälkeen kaikki Juudan
ja Jerusalemin miehet ja Joosafat heidän etunenässään kääntyivät iloiten paluumatkalle Jerusalemiin, sillä Herra oli antanut heille ilon heidän vihollisistaan. Ja he tulivat soittaen harpuilla, kanteleilla ja torvilla Jerusalemiin, Herran temppeliin. Ja Jumalan kauhu valtasi kaikkien maitten valtakunnat, kun he kuulivat Herran sotineen Israelin vihollisia vastaan. Sitten Joosafatin valtakunnalla oli rauha. Hänen Jumalansa soi hänen päästä rauhaan joka taholla. Aamen, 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 aamen. Elikkä Jumala haluaa tehdä sen, meidän valituslaakson ja meidän kärsimyksen laakson. Hän haluaa tehdä kiitoslaaksoksi, niin kuin tässä, että neljäntenä päivänä he kokoontuivat sinne laaksoon, sinne Peraka-laaksoon, ja siellä he kiittivät Herraa. Ja sen takia sen nimeksi annettiin se kiitoslaakso. Ke radisanto teradikuantestando. Ja mä uskon, että Jumala haluaa antaa meille tämän, että me päästään rauhaan joka taholla. Että vaikka me oltaisiin oltu keskellä sellaista intensiivistä sodankäyntiä vaikka monta vuottakin jo, ja tuntuu, että ei se, voi tuntua, että se ei niin kuin lopu ollenkaan, niin varsinkin mä koen, että mä puhun myös itselleni tässä koko ajan, että olisi hirveän tärkeä muistaa, että just tällaisissa tilanteissa ja vaiheissa, niin me voidaan aina mennä kuin Jumalan eteen ylistää häntä. Me voidaan riemuita hänen edessään, me voidaan tanssia hänen edessään ja kiittää siitä, mitä hän tekee. Tämä ei perustu mihinkään, tämä ei perustu meidän järkeen, eikä tunteisiin, eikä olosuhteisiin, vaan ylipäätään siihen, minkälainen Jumala on Jumalan luonteeseen, siihen, mitä hän pystyy tekemään. Niin minkä takia me ei yhtä hyvin päästetä irti niistä meidän murheista, huolista, mitä me vaan kannetaan harteillamme jatkuvasti, ja heitetä niitä Jumalalle, ja kiitetä häntä niin kuin lapset luottaa rajattomasti ja sokeasti vanhemmille, että kyllä isä hoitaa, niin samalla tavalla niin meidän isä tietää, mitä tehdä, ja hän hoitaa meidän viholliset, ja me voidaan jättää nyt ne tilanteet ja asiat ja ihmiset hänelle, ja niin vaan kiittää ja iloita hänen edessään niin kuin pienet lapset, ja hän tekee sen jollakin tavalla, mitä me ei ymmärretä, me ei tiedetä, me ei nähdä välttämättä sitä niin kuin fyysisesti omiin silmiin, mutta hän toimii koko ajan, koska hän tekee työtä lakkaamatta. Niin aamen, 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 aamen. Mä haluan sanoa muutaman asian, mitä mä koin, että mun mieleen tuli vielä ennen tässä, just ennen kuin mä aloin tehdä tätä videoa, niin, koska mä vähän semmoinen ihminen, että jos mulla on joku mielessä, että pitäisi sanoa, niin se voi häiritä mun keskittymistä, että voidaan alkaa sitten sen jälkeen ylistää tässä. Mutta ensinnäkin, niin mä voin yrittää, jos mä koen näin, niin laittaa sen yhden, mä en edes muista, oliko sen Kingdom Wealth Ministries, sen YouTube-kanavan nimi, missä tää nainen puhuu, tai joku tämän tyyppinen. Ja mä julkaisin hänen videon kyllä muutama päivä sitten mun Facebookissani, niin hän puhuu, hänen aiheena oli tämmöinen, että niinku tämmöiset checkpoints, eli että Jumala, että sun elämässä voi olla nyt semmoinen vaihe, että Jumala kuljettaa sua tämmöisestä, hän tarkoitti noin näitä turvatarkastuspisteitä, mitä lentokentillä on, kun tiedätte, kun se on se turvatarkastus, että ensin katsotaan, että ei ole mitään vaarallisia esineitä, aineja, tavaroita meidän mukana, ja me joudutaan ikään kuin luopumaan kaikesta, ja jos on sellaisia, mistä voi tulla vaaraa siellä lentokoneessa, niin me joudutaan jättämään, me joudutaan niin kuin luopumaan niistä, me joudutaan jättämään ne sinne, siihen turvatarkastuspisteeseen. Hän sanoisi, että Jumala, että sulla voi olla semmoinen tilanne elämässä, että nyt Jumala, että sä ikään kuin koet, sä oot niin kuin erämaassa, ja se saattaa tuntua Jumalan rankaisulta, mutta Jumala ei ole rankaisemassa sua, vaan hän on kuljettamassa sua, hän on testaamassa ja koettelemassa sua, ja hän on kuljettamassa sua niin kuin tarkastuspisteeltä toiselle. Ja hän sanoi, että koska hän että sit kun sä astut, että ennen kuin sä pääset sinne portille,
ja sinne lentokoneeseen, niin ettei käy niin, että sä otat mukaas jotain sieltä menneisyydestä, semmoista, mikä voi aiheuttaa tuhoa siellä lentokoneessa tai siellä sun uudessa elämässä, mikä voisi tuhota sen, mitä Jumala tekee, että sun pitää jättää kaikki vanha taakse, ja Jumala niin kuin tarkistaa, että onko sä valmis, että onko sä jättänyt kaiken semmoisen pois, mistä voi olla vahinkoa tai vaaraa myöhemmin, ihan niin kuin niissä turvatarkastuspisteissä. Ja mä koin, että hän, kun hän puhui tästä, mä en välttämättä osannut sitä nyt esittää oikealla tavalla tässä, mutta kun hän puhui siinä omalla videollaan tästä, niin mä koin, että siinä oli rakkaus, siinä ei ollut minkäänlaista semmoista uhkaa, eikä vaaraa, eikä tuomio, eikä mitään sellaista, vaan yhtäkkiä ikään kuin se selitti jotain asioita. Yhtäkkiä se, tietyt jutut sai selityksen, ja mä koin, että se oli niin kuin, uskon, että oli Jumalasta. Ja toinen asia, mä myöskin julkaisin, toinen, miksi mä kerron näitä, on myös se, että kun kaikki ei ymmärrä sitä englantia, nämä on kaikki englanniksi nämä videot, niin toinen video, minkä mä myös julkaisin, itse asiassa varmaan nyt julkaisinkohan mä sen jo uudelleen toisen kerran, se oli tämä Sherry Ann Zephyrin, joku tämän niminen se oli se nainen, niin hänellä oli tämmöinen video, minkä nimi oli You Are Pregnant, The promise is huge. Ja se tarkoittaa, että sinä olet raskaana ja sit lupaus, se on valtava. Ja hän sanoi, että jollain on, että sulla on ollut intensiivistä sodankäyntiä nyt ehkä viimeiset viikot, viime ajat tosi paljon kaikkea, niin hän sanoi, että se johtuu siitä. Jumala oli sanonut hänelle yhtäkkiä, kun hän istui sohvalla kotona, niin Jumala oli sanonut hänelle, että sinä olet raskaana. Ja sitten hän oli oikein, että ei hänen ainakaan pitäisi olla raskaana. Ja sitten Jumala oli jatkanut siitä, ja hän uskoi, että se sana oli, että tietenkin jos se on hänellekin, niin hän otti sen vastaan, mutta hän uskoi, että se oli jollekin, ja hän jakoi sen, ja hän koki, että hänen piti jakaa. Hän julkaisi tämän videon muutama päivä sitten. Ja hän sanoi, että joku on niin kuin raskaana, ja hän sanoi, että niin kuin se otsikkokin kertoi, että se on niin kuin se on niin suuri ne asiat, mitä me, jotka ollaan raskaana, niin mitä me ollaan niin kuin synnyttämässä, tai ainakin jotkut meistä, en tiedä, jos nyt joka iki ainut, mutta siis aina se on tosi tärkeä, mitä jokainen meistä synnyttää, ja aina se on suuri asia, okei. No joka tapauksessa, niin tietysti se on helpompi synnyttää aina yksi asia kerrallaan, jos ajatellaan meidän koko elämän aikaa, kun sitten joskus mä uskon, että Jumala antaa joillekin ihmisille joskus, niin johtuen varmaan ihan siitä ajoituksesta, että niiden pitää syntyä niin kuin monta asiaa kerralla. Niin kuin oikeakin biologinen äiti voi saada kaksoset tai kolmoset, neloset, niin silloinhan se on paljon rankempaa kuin jos sä oot synnyttämässä vaan yhtä. Mutta joka tapauksessa, en tiedä miksi mä nyt tällaisia rupesin puhumaan, ei mun ollut tarkoitus, mutta ehkä se oli sen takia, että ehkä joku luulee, että on synnyttämässä vaan yhtä asiaa, ja sä ihmetet, kun sulla on niin vaikeeta, mutta ehkä se johtuukin siitä, että sä ootkin synnyttämässä kahta asiaa tai vielä useampaa asiaa kerralla, ja sen takia sulla on tosi raskasta. Ja hän sanoi, että tämä nainen sanoi, että vihollinen on yrittänyt abortoida tätä vauvaa, ja se näkee, että jotain sieltä siellä on tulossa, niin sen takia on ollut niin kauhea tämä sodankäynti ja näin. Ja hänellekin oli 2-3 vuotta sitten tapahtunut se. Hän oli unessa nähnyt, miten hän meinasi saada keskenmenon, mutta ei saanut, kun häntä tuettiin mutta hän tajusi, että hän on raskaana kanssa. Ja hän sanoi, että sen takia sulla voi olla niin kauhea se semmoinen niin kuin tuska tai kipu ja ne hyökkäykset, koska vihollinen hyökkää, se yrittää abortoida sen, mitä on tulos. Ja sitten hän sanoi, hänkin kehotti, mä huomaan, että tämä tulee aika monelta taholta koko ajan vastaan tämä viesti, kehotus paastoamaan, niin hän sanoi, että tämä nainen tämä videollaan, että paastoo, paastoo ja rukoilee, ja ettei täällä tapahtuisi mitään tälle, mitä sä oot synnyttämässä tämän lupauksen. No joka tapauksessa, niin mä uskon, että myös just tämä ylistys on hirveän tärkeä asia, koska se muuttaa meidän yhtäkkiä niin kuin ylistyksessä, jos ei se ole joku suoritus, että jos sä oot oikeasti niin kuin Jumalan läsnäolossa, jos sä oot Jumalan edessä, niin tavallaan, kun sä oot Jumalan läsnäolossa ja Jumalan edessä, niin
niin ikään kuin asiat asettuu oikeisiin mittasuhteisiin. Ja tavallaan Jumala pääsee niin kuin toimimaan. Totta kai hän nyt pystyy toimimaan muutenkin, mutta tavallaan niin kuin siinä, niin mun mielestä Jumala läsnäolossa on just se parantuminen ja eheytyminen. Jumala voi lohduttaa meitä ja antaa sun sen rauhan ja kaikkea. Ja sitten sit mun piti sanoa vielä tällainen niin kuin rohkaisuksi, että jos säkin oot nyt just semmoinen, että sä oot ihan niin kuin just synnyttämässä, tai sä voit olla jo niin kuin parasta aikaakin ikään kuin kokea niitä synnytyspolttoja, että ikään kuin sä oot synnyttämässä sitä jotakin niitä lupauksia, mitä Jumala on niin kuin sulle antanut sun elämässä koskien, tai se voi olla jonkun muidenkin ihmisten elämään koskien, mutta joka tapauksessa niin kuin mä jossain aikaisemmalla videolla puhuinkin, niin kun vihollinen, kun se hyökkää, niin se käyttää tosiaan kaikkia keinoja hyökätäkseen. Se ei niin kuin kunnioita mitään ja se käyttää, niin kuin se iskee just sinne heikoimpaan kohtaan. Ja mä haluan sanoa tämmöisen esimerkin, että voi vaikka tapahtua niin kuin näin, että jos vaikka sä oot jo kauan kärsinyt ja sä oot kauan ikään kuin kantanut sitä lasta tai sitä lupausta, sä oot odottanut, milloin se syntymähetki tulee. Sä oot ehkä jo monta kertaa luovuttanut. Ja sä oot ajatellut, että Jumala, että musta ei ole tähän, että mä en jaksa, että mä en vaan pysty, että mä en enää jaksa. Ja siihenkin on muuten se hirveän hyvä, se onko se nyt se Jesaja 66:8 vai... No voi olla, että se on joku eri kohta, mä voin etsiä nämä raamatukohdat myöhemmin, mutta siinä on just se, että kun Jumala puhuu, että ei hän, toisko hän niin kuin sen lapsen kohdun sun, mutta ei salli sen vaimon synnyttää, että hänkö niin kuin ei veisi ikään kuin loppuun asti sitä syntymää. Että kyllä hän vie sen loppuun asti, että hän ei luovuta kesken, vaikka me monta kertaa luovutettaisiin. Mutta mä tarkoitan, että sun saattaa olla sitten, jos vihollinen vaikuttaa ja aiheuttaa sun sellaista ahdistusta ja pelkoa, niin sä oot saattanut alkaa pelätä, että kuin hirvittävän kauan sä joudut vielä odottamaan, että jos sä joudut vielä vaikka vuosia ja vuosia ja vuosia. Ja siinä kohtaa niin vihollinen voi valehdella joko suoraan sulle sun mieleen tai jonkun toisen vaikka ihan vaikka uskovan kautta, että ikään kuin valehdella, että sä et olekaan synnyttämässä mitään. Että ikään kuin, että sä ootkin ymmärtänyt kaiken väärin, ja ikään kuin, että tästä vasta nyt alkaa se sun joku erämaakausi ja eristyneisyys ja yksinäisyyden kausi. Ja sit oikein se todellinen totuus voi olla se, että sä oot ollutkin jo koko elämä, sä koet, että sä oot tullut yksin tähän astikin jo. Ja sä oot vaan odottanut, että milloin tämä muuttuu. Se toivo on niin kuin melkein kuin tyyliin pitänyt sut hengissä, että sä oot ylipäätään jaksanut seuraavaan päivään. Niin nyt ei kannata, nyt kannattaa kaikki koetella tosi tarkkaan. Kaikki niin kuin mitä niin kuin kuuntelee hengellistä tai kenen kanssa puhuu tai on tekemisissä, vaikka olisi uskovista kysymys, koska loppujen lopuksi on näin, että oikeastaan myöskään kukaan niin kuin toinen ihminen, onhan sitten uskova tai ei voi meille, ei voi tietää, missä me mennään, eikä voi tietää meidän tilannet niin kuin Jumala tietää. Että meidän kannattaa luottaa niin kuin oikeastaan vaan Jumalan sana. Totta kai Jumala voi lähettää vahvistuksia ihmisten kautta, mutta niin kuin se, että jos se on täysin ristiriidas, mitä joku sanoo tai mitä sä kuulet jonkun puhuvan, niin koettele, muista koetella aina kaikki. Ja koska vihollinen tietää ne meidän heikot alueet ja se tietää, vihollinen tietää, millaisilla asioilla se on kiduttanut meitä tähänkin asti, niin totta kai se käyttää niitä ikään kuin hyväksi tunnettuja, koettuja aseita edelleen. Et ei luovuteta tässä kohtaa, että jos se syntymä on tapahtumassa ihan just, tai me saatetaan olla jo synnyttämässä niitä asioita, niin että me ajateltaisiin näin ja uskottaisiin se vihollisen valheet, että ei tässä ole mitään just tapahtumassakaan vielä tyyliin 10-20 vuoteen, niin ikään kuin me sitten luovutettaisiin siinä kohtaa ja ajateltaisiin, että no en mä sitten pysty tähän, että saa olla sitten. Että ikään kuin me tyydyttäisiin johonkin vähempää kuin mitä Jumala on meille luvannut ja mitä Jumala on meille puhunut. Niin, koska mä uskon, että tässä on nyt, ja just varsinkin tämä vuosi 2023, uskon,
uskon, että on tärkeä vuosi, että tulee tapahtua paljon asioita. Tai niin kuin nyt on jo tapahtunutkin maailmassa, niin tulee edelleen tapahtumaan. Mutta myöskin meille uskoville niin kuin myös hyviä asioita, ettei vaan niin kuin jotain kamalia asioita. Niin joo, niin nyt mä laitan ton musiikin vielä uudelleen, niin aletaan ylistää. Hetki vaan. Muistakaa tietenkin koetella kaikki, mitä mäkin aina sanon, niin on, mitä mä tässä nytkin sanoin. Ja jos tulee nytkin jotakin profetaalista, niin muistakaa koetella aina kaikki. Isä, kiitos. Isä, auta, että mä unohdan nyt kaikki ihmiset ja että kaikki, jotka on siellä toisessa päässä kattoo tätä, niin unohtaa myöskin kaikki muut ihmiset. Ja me voitais olla, Isä, sun edessä tässä nyt vaan, Isä. Rikuera santro, habosanto. Isä, me annetaan anteeksi kaikille, jotka on meitä vastaan rikkonut. Isä, me annetaan anteeksi itsellemme. Mä koen muuten, että pitää sanoa tääkin, että kun tosiaan Jumala kuljettaa niitä meidän niiden checkpointien niin kuin läpi, niiden tarkastuspisteiden läpi, niin hän ei tee niin kuin sitä ikään kuin siksi, että hän vihaisi meitä, tai hän olisi meidän vihanen, tai hän olisi meihin pettynyt, vaan hän haluaa vapauttaa meidät. Ja jos sä oot rukoillut esimerkiksi, jos me ollaan rukoiltu, että Jumala vapauta mut tästä, ja teet musta rohkeampi, ja mä haluaisin olla semmonen ja tämmönen, ja haluaisin uskaltaa ja sitä ja tätä, ja haluaisin niin kuin toimia sun valtakunnassa, tehdä sulle juttuja ja näin. Niin jos hän on vastaamassa tähän just nyt, tämä on se tapa, millä hän vastaa, koska hän näkee, mitkä asiat estää meitä tekemästä ja toimimasta asioita, mitä meidän pitäisi. Ja hän näkee ne meidän haavat ja traumat. Esimerkiksi mun tulee just itselle mieleen, mä huomaan, että ainakin mun kohdaltaan, että ei voi viedä sinne ikään kuin sen portin toiselle puolelle esimerkiksi sitä itsesääliä masennusta. Ja sellaista tavallaan itsensä vähättely myöskin. Et siitäkin me voidaan tehdä niinku parannus. Kabora santo, bar. Trivishna korase ele kabora sendor. Kera dia sangola finna ne korasi. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä, että sä, Herra, kulje nyt meidän edellä. Isä, taistele säänä meidän taistelut. Ja Herra, kun me tullaan näille turvatarkastuspisteille, niin Jumala, auta, että me voitaisiin iloisesti, että me ikään kuin me oikein huokastaisiin helpotuksesti ja me laskettaisiin se meidän raskas reppu siihen maahan, että me halutaankin ero, että me ei enää haluttaisi. Sä voit, Herra, tehdä niin kuin, että me aletaan, että me kyllästytään niin paljon, Herra, siihen kaikkeen semmoiseen vanhaan ja turhaan, mitä me ollaan kannettu mukanamme, mikä liittyy ehkä meidän vääränlaiseen identiteettiin, itsetuntoon, meidän haavoihin, traumiin, meidän menneisyydestä tuleviin juttuihin. Isä, kiitos, että me saadaan niin kuin luopua, ei meidän tarvitse kantaa niitä enää mukanamme. Eikä meidän tarvitse, Isä, kantaa ikään kuin sitä äidin ja isän sisällä olevaa ääntäkään enää mukanamme. Isä, auta, että me siitäkin luovuttaisiin, Herra, ota sä nekin. Ja auta, että me alettaisiin kuulla, Jumala, vaan se sun äänes, Isä, meidän sisimmässä, sydämessä. Kekola lehäpä santopelele kandopel. Truha. Kisala vale vielo hamoshi. Fere.
Jumala, jos sä haluat, että me rukoillaan ja tai paastotaan tai ylistetään, mitä sitten sä haluat, että me tehdään, Jumala, vaikuta meissä jokaisessa, mussa ja kaikissa, jotka tämän katsoo, niin tahtominen tekeminen, että sun tahto tapahtui sisään. Ja Herra, vapauta meidät kaikesta uskonnollisuudesta ja suorittamisesta, Herra, semmoisesta me yritetään kelvata, Herra. Ota pois, Herra, semmoinen pienen lapsen pelko, Herra, tyynytä sää se. Koferka, tjeko, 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 tjeko. Mä koen, että mun pitää sanoa tää. Sulla voi olla, tai mulla on itsellä on ollut tällaisia kokemuksia, että mulla on saattanut yhtäkkiä tulla semmoinen tosi paha olla ja semmoinen niin kuin ahdistus ja semmoinen vähän niin kuin semmoinen selittämätön. Ja sit mä yhtäkkiä, niin mä en tunne Jumalan läsnäoloa. Ja vaikka mä lukisin Raamattua ja rukoilisin ja mä puhuisin hänelle, niin musta tuntuu, että Jumala on niin kuin miljoonan kilometrin päässä. Ja se tuntuu hirveän pelottavalta. Silloin mä aina niin kuin heti mä ajattelen, että no nyt Jumala on mun tosi vihanen. Ja nyt hän rankaisee mua, että tässä on nyt jotain kamalaa, että hän kohta tekee. Tai nyt hän on hylännyt, mutta jotakin. Se tuntuu just sellaiselta. Mä kerran kuulin yksi ihminen sanoa mulle, että Jumala toimii usein, koska hän on meidän isä. Myöskin, niin kun, tää nyt voi olla selitys tähän äskeiseen, ei välttämättä, mutta joskus tää voi olla selitys tähän, jos me koetaan näin, että mikä siihen on selityksen, että minkä takia Jumala ei niin kun heti ikään kuin astu siihen ja anna meidän tuntea hänen rakkautta ja lämpöä ja läheisyyt ja kaikkea, kaikki olisi ok taas, että minkä takia me joudutaan niin kun kokemaan tällaista. Niin se on jo just mun ollut vaikea kanssa ymmärtää, niin kerran yksi ihminen sanoi mulle, että Jumala myös toimii monesti samalla tavalla kuin maalliset vanhemmat, että se on tämmöistä niin kuin kasvatuspsykologia tai näin, että jos pieni lapsi on pettynyt johonkin, turhautunut ja pettynyt, jos ei hän ole vaikka saanut jotain, mitä hän halusi, niin sitten hän suree sitä, hän on pettynyt, vihainen, kiukkunen, turhautunut. Niin hän sanoisi, että jos on siis ikään kuin näin vanhempien kuuluisi toimii, jos on hyvä vanhempi, niin vanhempi ei heti tule siihen lohduttelemaan ja rohkaisemaan ja näin, vaan vanhempi ikään kuin antaa sille lapselle tilaa kokea se suru, pettymys ja viha. Että se saa ensin olla se, mitä se on, että se saa kokea sen. Se voi siis tuntua kyllä ihan hirveän rankalta. Se voi tuntua just sellaiselta, että se vanhempi ei välitäkään tippaakaan. Se voi tuntua susta meistä sellaiselta, että Jumala ei välitä meistä, miksi hän sallii näin. Mutta hän sanoisi, että ikään kuin, mäkin kun ymmärsin, että ikään kuin siihen liittyy se semmoinen just se parantuminen. Koska me saadaan tuntea ne meidän tunteet. Ja olla Jumalan edessä ilmastanne hänelle. Niin kuitenkin hän joka kerta, niin kuin hän on tullut niin kuin munkin elämässä ja varmasti olette huomannut saman, niin hän sitten kuitenkin, sitten hän tulee ja hän taas lohduttaa. Ja hän antaa meidän tunteen sen oman rakkautensa ja näin. Mutta Jumala ei koskaan niin kuin salli mitään juttuja ja asioita ilman syytä. Eikä hän ole semmoinen julma eikä ilkeä isä, joka pysyttelisi jossakin etäällä eikä välittäisi. Isä, mä pyydän, koetelkaa tämä, mutta tuli vaan mieleen, että pyhä henki johdata. Pyhä henki johdata. Pyhä henki johdata. Herra, paranna meidät kaikki, Herra, jotka ollaan koettu näin, tai varsinkin nyt semmoset, jotka kokee just nyt jotakin tällaista. Herra, jotka ei tunne, Isä, sun rakkaut, jotka tuntee, että sä oot jossain niin kuin etäällä ja kaukana, niin Isi, ota meidät kaikki syliin. Isi, ota meidät syliin. Piilota meidät, Isi, sun siipien suojaa. Herra, avaa meidän kanavat, Herra, tunne kanavat, Isä. Se ei tunnu aina, Herra, kivalta, koska ei kukaan haluaisi tuntea semmoisia kamalia tunteita. Kaikki me haluttaisiin olla vain iloisia, onnellisia, tuntea rakkautta. Mutta Herra, tavallaan siihen liittyy, että jos sä puhdistat meidän tunnekanavia, Isä, niin meidän täytyy myös, Herra, tuntea ne heittomerkeissä negatiiviset tunteet, Isä. Koorane shanto, Isä, oo meidän kanssa, Herra, pidä meidät kädestä kiinni, Isä. Herra, kiitos, että sä et ole hylännyt meitä, Isä.
Herra, kiitos, sä et vois koskaan hylätä meitä. Jumala, anna anteeksi, Herra, kaikki meidän tekemät synnit, Isä. Mitä me on rikottu, Isä, sua vastaan ja itseämme vastaan ja muita ihmisiä vastaan, Isä. Puhdista meidät Jeesuksen verellä, Herra, kaikista Herra synnistä, Isä. Kaikesta Herra semmosesta. Niin kuin myöskin ikään kuin semmosesta, Herra, sä et koskaan varasta meidän tahtoa, etkä semmoista, mutta niin kuin semmosesta väärällästä, että jos me ollaan ikään kuin meillä on semmoinen, miksi tämä nyt voisi kutsua, uppiniskaisuus tai semmoinen ylpeyden ja itseriittoisuuden heittomerkeissä niin kuin henki tai semmoinen asenne, niin Jumala, vapauta meidät ja anna sun rakkauden tulla, Isä, ja vallottaa meidät ja anna tehdä meistä semmoisia niin kuin pehmeitä. Tee meidän sydämestä semmoisia, Herra, pehmeitä ja vastaanottavaisia ja lempeitä. Niin kuin sä oot sanonut, se ainakin se englanninkielinen käännös on Raamatus näin, että jos sen nyt suoraan suomentaa suomeksi, että saatat pois meidän kivisydämen ja annat tilalle semmoisen tender and responsive heart, eli lempeän, hellän ja vastaanottavaisen sydämen. Jumala, anna meille semmoinen kaikille. Jumala, anna. Ja se voi, Herra, me ei nähdä, me ei ymmärretä sun teitä, jos me pyydetään Jumala sut tällaista, koska mä uskon, että silloin ihminen on todella onnellinen ja voi tuntea Jumala sun rakkauden ja näin, mutta myöskin, niin kuin, että voi tuntea kaiken muukin täällä maailmassa, niin kuin sä oot tarkoittanut silloin, kun meillä on tällainen sun tahdonmukainen ja mielenmukainen sydän, Isä. Ongelmia tulee just silloin, kun meillä ei ole semmoista sydäntä, niin Isä, sä, sun tavat toimii, jotta sä, kun sä muokkaat meidän sydäntä ja muutat sitä, niin ei aina näytä ne sun tavat semmoisit kuin mitä me luullaan, että miten sä teet sen. Ja me joudutaan varmaan kärsimään ja näin, mutta Jumala, kiitos, että Herra, kiitos, Isä, että sä rakastat meitä. Herra, kiitos, että sä rakastat ja kiitos, että Jeesus on riittävä uhri ja sovitus, Herra, kaikista meidän virheistä ja laiminlyönneistä ja synneistä, Herra. Koko meidän elämän ajan alusta lähtien tähän hetkeen asti Jeesuksen nimessä. Ja mä koen, tää on aika jännä, siis mun pitää sanoa tää asia myös, mä koin jo ennen tätä videoa, että mun pitää kertoa. Mulle tuli kielissä sana harm joku aika sitten. Ja mä rupesin tutkimaan, mä koen, mitä tää tarkoittaa. Ja mä voin laittaa sen Raamatun kohdan vielä myöhemmin. Se on siellä ihan Raamatun alussa, kun puhutaan Noasta. Ja harm oli nuorin Noan pojista. Ja tämä tilanne oli semmoinen, kun Noa oli tuli se vedenpaisumus ja sitten ne oli astunut vihdoinkin maihin, Noa ja hänen perheensä ja eläimet ja kaikki sinne kuivalle maalle. Ja sitten se Noa istutti viinitarhaan, teki viiniä ja hän juopui, eli tuli humalaa ja hän makasi alastomana siellä kotonaan sisällä. Ja sitten se oli tämä Haam just, joka tuli sisään ja näki isänsä alasti. Ja sitten hän meni ulos ja kertoi veljille, kun hänellä oli niitä muita veljiä, että mitä hän oli nähnyt. Ja ne veljet tuli ja astui sisään, niin ettei katsoneet isänsä ja toi jonkun semmoisen vaipan ja peittivät isänsä alastomuuden. Ja sitten sen seurauksena, kun se isä Noa sitten sai tietää, mitä oli tapahtunut, hän suuttui ja hän kirosi sen Haamin. Tai itse asiassa hän ei kironnut sitä tavallaan sitä Haamia, vaan Haamin lapset. Ja tämä oli tosi erikoinen, koska kun olisi tietenkin voinut olettaa, että hän olisi kironnut Haamin, joka teki tämän synnin. Mutta sitten hän kuitenkin kiroski sit Haamin lapset ja hän kirosi sen niin kun sillä tavalla, se oli tosi erikoinen. Hän sanoi, että palvelkoot sun lapses orjina veljiäsi ja ynnä muuta. Et ikään kuin puhuttiin, tuli niinku semmoinen orjuuden kirous. Ja mä oon nyt puhunut näistä, on jännä, kun mä huomaan, että tääkin tulee koko ajan vastaan täällä, kun Raamatus kun lukee.
nämä kiroukset, että kun ihmiset, niin kuin Jaakobin tarinassakin oli sielläkin joku kiros jonkun ja sitten se kuoli. Ja jopa mä ajattelin, että kun Jaakob palasi takaisin ja hänen äitinsä Rebekka ei enää niin kuin elänyt, kun hän oli ollut 20 vuotta pois, niin mä vasta myöhemmin hiffasin, mulla jäi sanomat niistä videoista se, että se Rebekkahan sanoi, että kun Rebekka houkutteli Jaakobin se pettämään isänsä, niin Rebekkahan sanoi, että jos tästä nyt joku kirous tulee, niin tulkoon se minun ylleni poikani. Hänhän sanoi näin. Ja mä sitten mietin myöhemmin, sitä nyt ei sit mun mielestä missään Raamatus lue, mutta kun ilmeisesti Rebekka sitten myöhemmin kuoli, niin mä mietin, että johtuiko se siitä, että se kirous tuli hänen ylleen, koska Jaakobhan paljastui sitten kuitenkin. Ja sitä hän oli pelännyt, että kyllä nämä on ihan todellisia tällaiset sanakiroukset ja kiroukset, niin sitten mä rupesin niinku miettimään, niin mä uskon, tämä nyt ei tietenkään tarkoita, että joka ainut kerta on kysymys niinku tästä tai et näin, mut mä uskon, että se ketä tämä koskee, niin varmaan niinku tunnistaa tämän. Elikkä itse asiassa mä laitan ton musiikin, pieni hetki. Elikkä sä voit olla semmonen henkilö, tai sä voit tuntea jonkun, jolla on käynyt niin, että jos lapsi on nähnyt niin kuin vanhempansa alastomana, ja mä en tiedä, tarkoittaako tämä nyt niin kuin joka tilannetta, mutta kun on tilanteita, milloin se on niin kuin todellakin sitä seksuaalisten rajojen rikkomista, ja Jumala näkee aina kaikki tilanteet ja joka tilanteen, se voi olla niin, että ne ihmiset, jotka on nähnyt vaikka vanhempansa alasti, ja se on ollut sellainen vääränlainen juttu, mitä ei olisi Jumala ikinä tarkoittanut tapahtuu, niin voi ollakin sitten yhtäkkiä, että voi olla, että tietenkin siitä tulee seurauksia sen henkilön elämään, joka näki, mutta sitten ne voikin yhtäkkiä ne seuraukset näkyy hänen lapsissaan. Että niin siinä seuraavassa sukupolvessa. Ja mikä ettei, että sit sitä seuraavassa. Ja mä yhtäkkiä, niin kun, koska mä ajattelin, että tosi jännä, että niin mun tuli sellainen, että kannattaa rukoilla, että lukee sen Raamatun kohdan, ja rukoilla sitten tavallaan sen Raamatun kohdan perusteella, kun siinähän tuli sellainen ikään kuin orjuuden, nimenomaan tässä kohtaa puhuttiin orjuudesta, ja ikään kuin semmoisesta, että joutuu alistettuun asemaan ja sorrettuun asemaan, että joutuu palvelemaan toisten orjaksi. Ja yksi toinen puhuja kerran, mutta se oli toisessa yhteydessä, kun hän puhui niin sitten taas ihan niin kuin orjuudesta, mitä tämä maailmassa on ollut ja varmaan vieläkin on jossain päin maailmaa, niin hän sanoi, että ei riitä, että murtaa sen ikään kuin semmoisen orjuuden ikeen, mikä on tullut sieltä sukupolvien takaa, jotka voi vaikuttaa vieläkin, jos on vaikka ollut joku esi-isä ollut orja, vaan sitten täytyy myöskin se murtaa tai sitoa se orjuuden henki. Ja se on totta, että ihmisillä voi olla, niin kuin, ja meillä länsimaissakin, niin meillä voi olla, ja mä uskon, että jos Jumala niin kuin meitä auttaa tunnistamaan, niin me aletaan, niin kuin, jos me halutaan, niin varmasti aletaan niin kuin nähdä tällaiset ihmiset, mitkä on jotenkin jollakin tavalla ikään kuin semmoisessa, että he on niin kuin alistettu, että he on niin kuin semmoisen orjuuden hengen alla. He toimii tietyllä tavalla, he puhuu tietyllä tavalla, niin me aletaan varmaan näitä tunnistaa, mutta et joka tapauksessa niin mun pointti oli se, että jos esimerkiksi sä nyt tiedät, että jos vaikka sun suvussa on tapahtunut tällaista, ja sitten ne tulevat sukupolvet ja lapset on
sä huomaat jotakin, että tosi erikoista, että varmaan se, että se johtuu tästä synnistä, niin silloinhan sä voit niin kuin, itse asiassa me voidaan rukoilla sen nyt saman tien, ja sä voit rukoilla sen niin kuin tässä samalla, kun mä rukoilen sen nyt kanssa niin kuin meidän kaikkien puolesta, mutta niin kuin se, että me voidaan, Jumala on antanut meille tällaisen auktoriteetin, ja totta kai tietenkin kysy Jumalalta, että onko sun tai jos on jotain ihmisiä, ketä sä tiedät, kenen puolesta sä rukoilet, että jos niiden elämässä on tämä tilanne, niin sä voit rukoilla sen ja katsoa, mitä siitä tapahtuu, että onko sille mitään vaikutusta näiden ihmisten elämään. Jeesus, Pyhä Henki, johdata nyt, mitä mä rukoilen ja mitä Herra rukoilee kaikki, jotka katsoo tämän videon. Käälele sotreko päälele sotreko päälele sotreko päälele sotreko päälele. Kresinato per fer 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 fer. Pyhä Henki, johdata. Pyhä Henki, vahvista säätää sit vielä meille kaikille tavalla ja toisella, Herra. Henkilökohtaisesti, jos tämä sana oli jollekin meistä. Mutta Jeesuksen nimessä, niin Herra, mä katkaisen, Herra, semmoisen kirouksen vallan, murtukoon sen kirouksen, tämmöinen orjuuden kirouksen ja hengen valta, Herra, tällaisiin lapsiin ja tällaisiin ihmisiin, jotka on itse tai joiden vanhemmat tai vaikka isovanhemmat tai vielä kauemmas menevät henkilöt suvussa on nähnyt oman vanhempansa alasti tai jonkun sellaisen henkilö, jota ei olisi kuulunut nähdä, isä, että on tullut tällainen, että on tapahtunut, isä, synti, sun silmissäsi, Jumala, synti. Sä tiedät, milloin se on ollut joku vahinko tai milloin se on ollut mitäkin, mutta Herra Jeesuksen nimessä, Herra, jos tämmöinen ikään kuin väistämätön seuraus on sitten tullut seuraavien sukupolvien elämään, jotka on niin kuin viattomia kuitenkin alkujaan, niin isä, mä pyydän Jeesuksen nimessä, isä, Jeesus, sä mursit kaikki kiroukset ristillä. Jeesus, sä mursit kaikki kiroukset. Isä, me pyydetään anteeksi, Herra, tällaisten vanhempien syntejä, ja me pyydetään anteeksi heidän isovanhempien ja iso-isovanhempien, Herra, sieltä niin kuin suvusta taaksepäin. Herra, vapauta ne lapset, mitkä on joutunut kärsimään, Herra, tästä seurauksista. Vapauta Jeesuksen nimessä orjuuden henki ja orjuuden ies ja semmoinen, että joutuisi niin kuin palvelemaan. Niin kuin se oli niin kauhean se kirous, kun se Noa sanoi, että olkoon niin kuin, että joutuu palvelemaan, vaikka se oli hänen niitä lapsen lapsia, niin että joutuu palvelemaan. Niin kuin orjaakin alempaan asemaan joutuu. Että hän yhtäkkiä, niin kuin, että ei ole, niin kuin, että ole minkäänlaista niin kuin semmoista asemaa enää, mikä lapsen asema. Niin Jeesuksen nimessä, niin murtuko, Herra, tällaiset kaikkien niiden ihmisten elämästä, Herra, kenelle tämä sana nyt on, isä. Mä koin, että Jumala, kuitenkin mun pitää kertoa tästä, Pyhä Henki, johdata, että me oikeat ihmiset pystyvät ottamaan tämän vastaan. Jeesus Kristus, bruhanteissaan koleleissanto, perladikanto sendor. Kiitos, isä, että Herra, anna tulla sun rakkauden ja sun puhdistavan Jeesuksen veren ja sun elämän veden. Puhdista, isä, nämä lapset ja nämä ihmiset, jotka on jollain tavalla, Herra, tähän osallisia ja tehneet tämän, vaikuttaneet. Ja Jeesus, vapautamme muutenkin kaikista kirouksista, jopa niistä omista sanakirouksistamme, Jumala, vapauta meidät kaikki, mitä me ollaan ikään kuin itseämme kirottu, isä, ääneen tai niin kuin muille ihmisille kirottu itseämme tai mielessämme moitittu itseämme. Isä, anna anteeksi, isä, mäkin haluan, Herra, anna anteeksi mullekin, mäkin teen monesti, Herra, mä moitin soimaan itseäni, niin isä, anna anteeksi, isä, mulle, anna anteeksi, isä, meille kaikille, jotka sitä ollaan tehty, isä, me annetaan anteeksi tällä hetkellä nyt itsellemme kaikki meidän virheet ja synnit ikään kuin, että me annetaan anteeksi, me annetaan uusi alku itsellemmekin Jeesuksen nimessä. Isä, kiitos, isä, kiitos, isä, kiitos, isä, kiitos. Ja Jumala, vahvista, Herra, niille, jotka on synnyttämässä tai pian synnyttämässä, Herra, niitä lupauksia tai lupausta, mitä sä oot antanut, niin Jumala, jotenkin niin kuin vahvista jokaiselle erikseen. Ja Jumala, jos mä koin, että mä jotain tämän videon aikana sanoin tuossa aiemmin jotakin kauhean kömpelösti ja ehkä on sanonut jotenkin, kun semmottis, että joku, Herra, kun ei mun tarkoitus ole ketään loukata eikä haavoittaa,
Isä, mä pyydän, että et korjaa Pyhä Henki se, mitä, missä mä niinku, tää, mitä mä niinku sanon asiat, ei ole täydellistä ja mä välillä jotenkin kömpelösti sanon ja tuon esille asioita, niin Jumala, mä pyydän, että korjaa sä kaikki, että parille, ettei tuu Isä mitään niinku semmoista tuhoa kuuntelijoiden niinku elämään, Isä. Ja mitä multa jää tästä puuttumaan, niin, niin lisää sää ja korjaa, jos jotakin meni väärin, Pyhä Henki. Kiitos Isä, että Herra, sä näet meidän viholliset, Isä, ja me kiitetään, Isä, sua siitä, Herra, miten sä voitat meidän kaikki viholliset, Isä, on se sit puute tai nälkä tai yksinäisyys tai avioliitto tai lapsiin liittyvä asia tai perheeseen tai sukuun liittyvä asia tai työhön tai Herra, meidän parantumiseen, terveyteen liittyvää, se on se sitten, Isä, mitä ikään kuin ne viholliset, mitä asioita tahansa. Niin kiitos, Isä, että sä oot suurempi kaikki meidän vihollisia. Kiitos, Isä, että sä hankit meillä voiton, sä kuljet, Isä, meidän edellä. Että kun me tullaan paikan päälle, niin Herra, se maa oli täynnä ruumiita, Joosafatinkin tarinassa. Herra, siellä on pelkkiä ruumiita, kaikki on kuollut, kaikki meidän viholliset on tapettu. Isä, kiitos, että sä oot voittanut kaikki ja sen Jumalan pelko tulee täyttämään kaikki ikään kuin ympärillä olevat kansat. Isä, kiitos, että sä näytät, että sä puolustat Jumala sun omias ja sä puolustat sun lapsias, Isä. Kiitos Jumala, että Herra, ne tuli ihan oikeaan paikkaan, ne pienimmästä suurimpaa, Herra, kun ne seisoo se Israelin kansa, Isä, sun edessä se temppelissä. Herra, kiitos, Isä, että sä, Herra, tee sä, sodi sä. Parille, että me ei ruveta sotimaan semmoista, mikä kuuluu sulle. Herra, sä saat tehdä sen sun osuuden, Isä. Anna meille, Herra, sen rukouksen ja ylistyksen henki tänään ja huomenna ja joka päivä täällä viikolla, Isä. Herra, anna, jos jollain on univaikeuksia, niin Isä, korjaa unirytmit kuntoon, Isä, kaikilta, jolla on univaikeuksia, että voisi niin kuin nukkua yöllä ja olla niin kuin valveilla päivällä eikä toisinpäin, tai jos on muuten univaikeuksia, Isä. Herra, sä oot suurempi. Tai eli sulla on joku tarkoitus, että jos voi olla, että sä oot Jumala kutsunut jotkut ihmiset rukoilleen nimenomaan yöllä, en tiedä. Mutta Herra, tapahtukoon sun tahto, Isä. Tapahtukoon, Herra. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä, että sä, Herra, annat meille enemmän kuin me ollaan sut pyydetty, Isä. Ja Herra, sä oot vastaamassa niihin meidän rukouksiin, mitä me ollaan pyydetty, mutta se ei vaan aina näytä siltä, kun me luullaan, Isä. Me saatetaan matkan varrella luulla, että sä oot hylännyt meidät, mutta ei se ole sitä, Isä. Se tapa, miten sä vastaat, näyttää erilaiselta kuin mitä me luullaan, mutta joka tapauksessa, Isä, sä oot vastaamassa, Isä. Sä et oo, Herra, luovuttanut meidän suhteen. Sä et oo luovuttanut, Herra, sä et oo jättänyt kesken niitä asioita, mitä sä teet meidän elämässä, Herra, sä et koskaan jätä mitään kesken. Isä, kiitos, että sun suunnitelmat on niin paljon suuremmat ja sä oot jo toiminut, Herra. Mä uskon, että sä oot toiminut, Isä, meidän hyväksi monta sukupolvea jo ennen meitä, meidän suvussa, niitä meidän esi-isien elämässä ja kautta, koska sä oot halunnut antaa meille jotakin. Herra, sä oot toiminut jo silloin, Isä, meidän hyväksi, kun me ei olla vielä edes synnytty, Isä. Kiitos, että sä oot, Herra, johtanut. Sä oot johtanut, Isä, oikeat esivanhemmat yhteen ja on syntynyt oikeat lapset ja lapsen lapset ja suku on jatkunut, kunnes Herra, me ollaan synnytty. Sä oot, Herra, sulla on ollut niin paljon suurempi suunnitelma, ihan niin kuin Jaakobin tarinas, Joosefin tarinas, Isä. Keralas on rekasjantos. Parejas, et umane komasendo, el alejado sempo ika. Tora de saiolo posna kajala la sendo. Kera de jaboya, sando rekide rasendo el har. Isä, lähetä sun enkelit kaikkien yksinäisten luo, Isä. Kreshe had esna krabato bem ininandostes. Isä, auta, että he yhtäkkiä ei tunnekaan, että he on yksin, vaan he tuntis Jumalaa. Että he on niinku semmoinen pieni vauva, joka on nostettu äitinsä rintaa vasten täysin tyynyttä.
tyynytettynä ja turvassa ja rakastettuna ja elossa. Ja Herra, vahvistamme jokaisen, Herra, olemassaolon tunnetta Jeesuksen nimessä. Koradashando, Herra, että me tunnettaisiin, että me ollaan elossa, Isä. Herra, kiitos, että Herra, korjaa meidän tunne-elämää, Isä. Krodesha terka teellä lehate sando rekonta tera de sando. Isä, kiitos, että sul on kaikki mahdollista, Isä. Herra, sul on kaikki mahdollista, Isä. Kiitos niistä valtavista voitoista, läpimurroista ja niistä syntymistä ja vauvoista, mitä meillä on tulos, Herra. Ne lupaukset, mitkä on syntymässä, toteutumassa. Ja jopa ihan fyysisistä oikeistakin vauvoista, mitä on tulossa. Ei vaan, Herra, ikään kuin näistä henkisistä, hengellisistä, vaan myöskin ihan biologisistakin vauvoista, Isä. Kiitos niistä avioliitoista, mitä on tulossa, Herra. Kiitos, Isä, niistä työpaikoista ja asunnoista ja taloista ja, Herra, perheistä ja heimoista ja ystävistä. Ja ylipäätään, Herra, terveydestä ja, Herra, vapaudesta. Ja, Herra, ja kiitos, että sä teet suuria asioita, Isä. Sä teet suuri asioi. Kabujesta to keha elele habosha ikada inkada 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 prool prool. Okei, itse asiassa mä koen, että tuo musiikkikin loppui just sopivasti, että varmaan on aika lopettaa. Niin jääkää Jumalan huolenpito. Tai jäädään sinne kaikki tietenkin, mä myös. Olkaa siunattuja, koetelkaa kaikki.